Piipponen ja mä oon harrastanut tanssia 6 vuotta. Mä sain mun kipinän siitä, kun mun sisko aloitti tanssimisen ja mäkin halusin tulla tanssijaksi. Tanssi merkitsee mulle itsessään tosi paljon, koska sinne mä aina jaksan mennä koulun jälkeen, kun mä oon lukenut kaikkiin kokeisiin ja mä tiedän, että tulee hyvä fiilis aina tunnin jälkeen ja pääsee näkemään kavereita. Minä ja meidän ryhmäläiset kuulutaan Kajaanin tanssiteatteriin ja meitä kaikkia yhdistää kunnianhimo tanssia kohtaan. Kovan harjoittelun palkinto on se, kun pääsee esiintymään yleisölle. Me ryhmänä halutaan antaa paljon aikaa tanssille ja kehittyä yhä paremmiksi. Se vaatii paljon treeniä ja yhdessä tekemistä meiltä. Parastahan kaikessa on kuitenkin se, että meidän ryhmässä on huippuyhteishenki. Ja siksi me jaksetaan mennä tanssilattialle hyvällä fiiliksellä illasta toiseen.